Mä voitan to. Ai ja, joku sitten tuli väliin. Niin, tosiaan. Mikko kuolee nälkään ja myö vaan jahdan vastaan. Ois voinut laittaa tilaukseen sitten. Käyttö on sit semmonen. No... jauhelihan, niin sit se on tommonen niinku äijäveki. Pizza. Äijäveki. Kepukanaa, kinkku, jauhelihan. Ootko edes tuplajuusta? Ei. Mitä? Ei oo. Miten oli viimeksi tuplajuusta? Operassa. Operassa. Oliko? Otettiin viimeksi tuplajuusta. Otettiin. Oli viimeksi tuplajuusta. Oli kyllä viimeksi. Oli viimeksi oikeesti tuplaa. Oliko mukaan? Onko se sitten lisätäytteessä? Se on lisätäytteessä. Ei oo. Mitä ei vet? Se vetäs konkkaan, kun me vettiin Pevun kanssa tuplajuusta. Ja otin, enkö ottanutkin fetaa juusta? Otit. Niinku, niin. Siis mä oon oikeesti sata varma. Onks sulla varmasti oikee pizza? Naapuri on operassa töissä, se on nyt kotona. Pitäisikö mennä kysymään, että onks ne poistanut sen listalta? No ihan oikeesti poistanut tuplajuusta ja poistanut fetajuusta. Onks sulla varmasti niin opera? Onks se varmasti opera? Oliks se purku? Purku! Lähtee sitten sieltä. Sä minäkin vittu. Niinku, vittu kuultas tilattu. Saatte pizzanne 5 tunnin päästä. Mitä? Okei. Okay. Selvä. Ei jumala just. Kello 2 yöllä tulee tohon. Tässä on teidän pizzanne. Juoste, niin joo. Tällä pillarilla. Kato mikä hedu vittu. 426 metriä. Ai perri. Paljon näitä saa? Sä oot niin paljon näitä, että näitä saa. Ai saa! Mikä juustoinen vittu. Tiedät kun nää tilaa tommosen silleen, että ei vittu. Mitä me tehdään vittu? Mitä juustoja tänä löytyy? Ottaa se iso sangon, tiiätsä, silleen. Kaataan sen sieltä. Nyt lähtee. Kattokaa tää. Kattokaa mikä hedu lähtee. Aika hyvin saa kyllä näitä. Ai jää lopulta. Titu tankki. Kuulee itse nyt paremmin. Niin kuulee, joo. Ai sinne tippu pommi. Jee, kohta on 100 followeria täynnä. Kohta he 100 followeria. Jes, vittu, 100 followeria. Painakaa followeria, jos et ole vielä painanut. Ja hippiakin, kiitos followista. Meillä meni vähän oikein. Joo, tosiaan hippiakin. Kiitoksia, kiitoksia. Tervetuloa. Kattokaa. Näitä rundeja. Käy katto. Mä en uskalla mennä. Mikä tuo oli? Käsikäes. Mikä tuo oli? Miksi tuo ovi? Tuliko se tuolta ulkoa? Anna ne pizza! Anna pizza! Ei jumaliste! En mä uskalla mennä! Oli se aika pelottava jätkä, joka nää toi. Ei vittu. Kuka plantti aalle pommin? Silver Games. Right 5 over crest. Into left 1.5 long. Into right 4. Se vaan pitää päästä sitä jarrusta irti. Vetää noin mutki. Siinä ei apse. Se menee saman tien lukkoon. Lähtee luis. Oli vähän lähellä, että jos olisi se betoni. On muuten pirun pitkä, ei. Oh.
and right too long. Oi! Vittu! Oh. 86% tai jos auta. Tuo oli nätti. Mistä mahtaa vaihteet? Sieltä ratista. Niin. Olisiko nyt yhtä parempi? Siis ratista. Aa niin takaa. Joo niin. Joo. No, siivet. Niin. Kartsa iltaa. Miten menee? Nyt mennään lujaa sitten. Selvästi suomalainen pärjää hiekalla paremmin. Se on ehjä auto. 8,5 tonnia meni siihen. Oh shit! Varo puita. Joku on kasannut hienosti puut ja sä vaan lentää. Pitää koputtaa puuta aina kun sanoo jotain, että on ehjä auto tai jotain siihen. Sitten mennään pokilla, pitää no niin, mennäänkö me jo? Ei perse. En näyttää menoa. Aamakin tulilasi. Monttu. Kartturi siinä. Oh shit! Nouse! Kakkonen, käkkäri, ykkönen, kakkonen, kolmonen, 60 lojo vaaseen. Isompaa vai? Kivitiellä. Loivo oikee, lojo vaaseen. Vähän tiukempi oikee, kirraa. Oi, kun nää mutkat tulee. Niin... Joo, loivo oikee, 60 astetta. No niin. Ei mitään, jatketaan vaan. Katon kautta ympäri jatkuu. Nosta noustaan, kato. Aha, joo. Olisin mä päässyt sieltä. Ollaan kyllä niin viimeisiä. Monttu 100 metriä. Siinä. Siinä. Vasemmalle. Pikkasen vasemmalle. Siitä tostako? Noin. Joo, hyvä että oikasit. Vasemmalle, elä oikas. Hyvä. Sitten vähän tiukempi oikein. Siitä. 150 metriä suoraan. Sitten pikkasen oikealle ja sitten taas vasemmalle. Vähän tiukempi oikein. Pistä jarru. Hyvä. Vasta hei tulee. Sä oot parempi kartturi. Vähän oikealle. Vaihet pienempää. Juu. Elä noin pienempää. Suoraan kolmaa. Vitun se ei noin pientä. 100 metriä. Joo, tiukka oikee. Kakkonen. Nyt mentiin kyllä katsomaan. Sä tapoit jonkun, sä saat 15 sekkaa penaltia. Tapoit jonkun. Ei kannata tappaa. ei kannata tappaa, saa 15 sekkaa penaltia. Kuinka oikein? Tiukka asee. Tosi tiukka. Nyt kartturi nukkuu. Tosi tiukka. Suoraan vaan. Anna mennä. Loiva vasen. Tosi anna mennä. Täysiä. Kaasu pois. Kaasu pois, jos ei mennään. Tää on 30 mutka. Paras kartturi ikinä. Täysiä, anna mennä vaan. Täysiä. Tämä on sen. Silleen niinku... Et silloin kun ne tulee, niin sitten niinku... Silleen mä näen itekin ne vaan. Sylkee sataa. Mun ratti lähtee irti tänne. Hanaavaa. Pasen, minne? Ratilla kauhupis. Voima vasen. Ratilla kauhupis. Nyt mennään kovaa. Maalauta. Se on joku hän hyppy, mutta... Mä väistän sen. Siinä on hyppy, joo.
Toiva oikein. Tulee joku hyppy, mutta en tiiä. Saat suottaapi ollut. Vittu se, oi. Tää korjaa. Kartturi pikkasen pihalle, en tiiä enää. En tiiä missä vitus me ollaan? Okei, se on vähän. Se on näin jälkikäteen hyvä. Se olikin. Ai se! Mulla oli nuotit väärin. Ai se oli. No niin. Nyt mutkaa ennen kuin pääsee. Joka kerta. Joka kerta, no. Kato, nyt kun lähti. Mä joo, jos mä katson kartturia. Koska mulla ei kartturia täällä. Joo, sä näet sen tien siinä. No tietää pitkin vittu. Ja ei. Kato, kohta kaksi kertaa. Ei vitsi. On korkea kierroks ne koneet. Niin on joo. Niin on. Pystyy kahdeksan. Loiva oikein. Loiva oikein. Tosi loiva vittu. Melkein 360 asetta. 360 asetta. Ei vittu. Mitenpäin laitetaan vittu. Ei. Pituus suunnassa vai poikittain suunnassa? Hyvä kartturi. Tuo se aika loiva mun mielestä. Sanneet sekunnin miehiä. Sanneet sekunnin. En mä pysty ajaa enää. Kartturi oli jo vitsikkäällä päällä. Pystyy ajaa. Kyllä se toimii. Autossa ei oo mitään. Ei oltu viimeisiä. Ei oltu. Niinku miten vitussa ei oltu viimeisiä. Miten ne on vetänyt? Miten ne viimeisiä? Oh. Tää peli vaan antaa sulle uskoa, että sä etenkin pärjää tässä pelissä. Että sä niinku oo ihan täys nolla kuitenkaan. 15. Eiku, se ei oo. Se ei ois 30. Sä on jäänyt eläkkeelle. Niin paljon se on, se on kattanut parhaaksi, kun niinku sitä seuraavaan 35 minuuttia jäljessä, niin joo, ihan. Se on miten niin paljon jäljessä tulee eläkkeelle. Siis miten voi olla puoli tuntia jäljessä, niinku. Ihan se oikein. Se on varmaan 2 päivää jäljessä. Kyllä mä tältä istuttelen vielä. Jumala, me saatiin 24 000 tosta. Oh. Oikeesti. Hei, seuraavaksi virjetään autoa.